Joo, nyt on täällä laitoksessa ollut nyt pari viikkoa, tai voiko tätä sanoa, että on päihdekuntoutuskoti. Tää on semmonen tosi kodinomainen paikka. Noin, että viihtysää, mutta niin, päihdekuntoutuskoti. Mulla on täällä tosi sekaasta, mutta tämmönen huone mulla on. Ja täällä on vessa. Mukava kun omat vessat on ainakin. Ja sillä sitten tuolla alalla on kuntosali. Ajattelin sinne mennä tänään. Olen käynyt sitten 3 kertaa viikossa. Mulla ei ole sillä oikein mitään muuta tavoitetta kuin se, että mä käyn 2-3 kertaa viikossa. Ja lenkillä pyrin käymään joka päivä. Nyt en pari päivää käynyt, kun oli niin kovat pakkaset ja semmoista. Mäpä istahan ja koita rauhoittua. Mä oon vähän semmonen rauhaton. Nyt kun on noita ilman noita pentsoja, se on aika kovaa sopeutumista siihen. Niin kuin, mähän viime vuoden alussakin olin ilman ja näin silloinkin oli rankkaa, mutta ei välttämättä näin rankkaa. En tiedä miksi, koska nyt on rankeampaa, vaikka mulla oli semmonen ihan hyvä vierotus kumminkin, tai hyvä, mutta siihen näin hyvä, että annettiin edes jonkunnäköinen vierotus, että ei ihan seinään lopetettu pentsoja. Ja lääkäri sitten vielä kirjoitti mulle tavallaan niinku uudelleen, tai siis pariksi päivää antoi, kun näki, että mulla on vaikeaa, että pitää olla kiitollinen siitä, mitä on ollut noin. Mutta kyllähän tää jännittää, että tuleeko tästä elämästä mitään ilman niitä ja sillä, että mä vähän rukkailen Jumalalta, että mä löydän jonkun muun tavan hoitaa itseä, kun lääkkeet tai pentsot, että varmaan joku lääkitys menee ja sitten liikuntaa. Nytkin kun kävi kävelyllä, niin tuli paljon parempi ja skarpimpi olo ja semmonen, mutta vähän niinku on semmonen sulukeutunut olo, että on vaikea avata itseä, sen takia niitä videoitakaan ei sillä lailla tule tehtyä. Tääkin on vähän sillä että teenpä nyt, kun ei ole muuta tekemistä ja kerron kuulumisia niille, joita tää kiinnostaa. Sillä mulla ei ollut sillä niin paljon, kyllähän mä välillä käytin piristeitä, mutta en kumminkaan sillä aktiivisesti nyt tuossa jouluaikaan. Että se muutama kerran retkauksia, koska siis totta kai mä laskin sen käyttämiseksi, mutta sitä ei voi verrata esimerkiksi siihen, mitä oli kesällä, että kesäelämä oli koko ajan bileissä ja taisi videotakin tehdä aika semmosessa, ei nyt psykoosissa, mutta hieman psykoottisessa tilassa, että silmät seisoo miten sattuu päässä ja sillä koomisiakin. Mä nyt poistin kaikki videot ja mua harmittaa, kun mä menin näyttämään tän mun naamaita. Vaan niitä videoita ollut ennenkin, missä mä en pettänyt naamaa, mutta varmaan puolet mun seuraajista ei ois nähnyt. Niin ois sillä turvallisempaa tehdä näitä ilman, että kasvot näkyy ja sitten on semmonen epävarma olo omasta feissistä ja sitten sellainen leikot on mitä on, mutta toimivan valistuksen sanana, että ei kannata käyttää kammaa ja sitten tuo korvaushoito syö kanssa hampaita. Mutta sitten se kaman käyttöelämä, että kamaa syövyttää hampaat, sitten kun saattaa valavua viikon ja se hygienia ei ole mitenkään maailman parasta, että ei tule hoidettua niitä hampaita, niin kyllähän ne tippuu. Mutta joo, mitäpä mä tähän muuta höpöttäisin. On semmonen ihan energinen fiilis. Jännä, että miten se vaihtui, kun mä heräsin ja aamulla oli, mutta mä en jaksa tänään mitään. Sitten kun kävi kävelyllä, niin tuli semmonen paljon skarpimpi olo. Ja sillä on mukava, että pystyy nauttimaan tämmöisistä pienistäkin asioista, että kävely. Mutta mä oon mennyt niin huonoa kuntoon, kun mä oon lihonnut. Mä tunnen itteni niin, mä oon niinku raskas noin kantaa tätä etureppua, kyllä. Mä painan 97 kiloa. Jos mennään 5 vuotta taaksepäin, mä painan 48 kiloa. Se on aikamoinen muutos. Ja näin, mutta
ei se auta kuin ehkä vähän tietoa, tai jos 10 kiloa saisi pois, niin sekin olisi jo ihan hyvä, että se tai 70 kiloa olisi, 75 kiloa olisi semmoinen hyvä, että mä tykkään olla hoikassa varotalossa, kun olen aikuisiellä ollut hoikka, mutta olin mä silloin lapsena, mua kiusattiinkin, kun lihoin, ja mä nyt söin semmoista lääkettä, mitä mä söin silloin nuorena miltsapiini, niin mä siitä lihoin semmoinen 10 kiloa, tosi lyhyessä ajassa, että olisiko kuukaudessa noussut yli 6 kiloa paino, niin se on paljon. Ja en mä tiedä, onko tää läskiä vai nestettä, ja kyllähän tuo metadoniikin turvottaa, että jos tää kovin alkaa menee mahdottomaksi, niin sitten mulla on pakko mennä buprenorfiinihoitoon takaisin, että ei tule mitään diabeettista ja semmoista. Ja en tiedä, että onko alkanut jo, tää kyllä alkaa riski olemaan, kun vyötärö on kasvanut, mutta mä en tiedä, että johtuuko se, tai varmaan osittain johtuu metadonista, mutta kyllähän se on semmoinen elämäntapa, kun makko on löhönnyt niin paljon ja semmoista, niin kävin mä siellä katkollakin aluksi salilla, silloin kun mä sain vieroituslääkettä, niin mä kävin siellä salilla ja yritin käydä ulkoilemassa, että sitten alkoi tulee ne viekkarit niin pahaksi, että ei nukkunut eikä mitään, niin ei sitä silloin pysty käymään salilla, kun ei nukkuu. Mutta joo, tämmöisiä fiiliksiä nyt, en tiedä, tähän ei oikein mitään sisältöä tullut. Tuli puhuttua paljon, mutta en sanonut mitään. Kertoa vaan vähän fiiliksiä ja semmoista. Ehkä mä joku päivä toivotaan, että mä tekisin tähän semmoisen videon, että mä pystyisin tekemään semmoisen selviytymisen tarinan ja olisi semmoinen oikea onnistuja, että olen saanut onneksi sillä tukeakin, että tämmönen paikkakin kun annettiin, mä irtisanoin mun kämpän ja muutin pois tarjottiin tämmönen mahdollisuus, niin kun mä yritin niin paljon siellä Kokkolassa sitä, ja välillä onnistui, mutta sitä aina epäonnistui, ja se vaan johtui siitä, että kun näki ihmisiä, jotka käytti, sitä ei päässyt sillain pakkoon, ja mä en syytä niitä ihmisiä, vaan sitä omaa heikkoutta, että on niin heikko sille tilanteelle, että jos sattuu, että tietää, että jollakin olisi edes tietoa pillereistä, niin se automaatio, kun se on niin opittu tapa, niin sitten on, että menee vetämään sitä pillereitä tai piliä ja tämmöisiä, että mä oon nyt semmoinen turvallisessa paikassa, missä mä saan päihteistä vapaa olo, ja se ei tarkoita sitä, että mä tänne loppuelämäksi jää, vaan se, että mä jäisin riippuvaiseksi niin paljon elämästä, että mä en halua enää vettää kammaa. Mulla on välillä aivan järkyttäviä mielihalutekoja, että jos olisi kamaa tarjolla, niin mä olisin ihan kamoissa. Mä tekee mieli kaikkia, välillä jopa alkoholiakin saattaa tää mieli, vaikka mä en edes tykkää siitä. Ja sitten käy semmosia pimeitä ajatuksia, niin kuin ne ei ole mitään suunnitelmia, vaan sillä niin käymään mielessä, että olisikohan täällä mahdollisuutta vettää vähän sallaa, mutta en mä semmoista tekisi, että se olisi ihan idiotismia. Ja täällä otetaan viikoittain seuloja ja tää on niin metäsä, että ainoa mitä, no ei sekään oikein ole mahdollista, että alkoholia, koska kun täällä käydään kaupassa, niin täällä on työntekijä aina mukana, että aikamoisen duunin joutuisi tekemään, niin kyllä mä ennemmin, jos mulla niin paljon tekisi mieli, niin mä lähtisin pois, vaikka mulla ei ole kämppää eikä mitään, mutta olen mä ollut joskus vuosiakin asunnoton, se ei ole herkkua, mutta se olisi niin epäkunnioittava teko tätä paikkaa kohti, että kun täällä on saanut tämmöisen maksusitoumuksen tämmöiseen paikkaan ja näin, että en pystyisi itseä kattoo peilistä hyvällä omalla tunnolla, että ne on vaan ajatuksia. Mutta joo, tämmöistä taistelua se on. Mutta mennään näillä eteenpäin. Peace out.